No niin, tervetuloa tähän liveen. Mun nimi on Hanna Martikainen ja olen tämän tiedonhallinta ja arkistointi Facebook-ryhmän ylläpitäjä ja tiedonhallinnan ja arkistoinnin kouluttaja ja asiantuntija. Odotellaan vielä pikku hetki, että jos tänne linjoille saapuu vielä porukkaa, mutta jos siellä nyt on porukkaa, mä en tästä välttämättä näe, mutta jos siellä nyt joku on, niin voit sillä välin kertoa kommentissa, että ootko itse tämän niin sanotun arkistoalan opiskelija, tai ootko tällä alalla töissä, tai kiinnostaisiko sua opiskella tällä alalla, tai kiinnostaisiko sua olla tällä alalla töissä, että niin kuin mikä on se oma tilanne. Ainakaan näytä, että tuohon nyt tulisi kommentteja, niin jatketaan sitten eteenpäin. Mutta vaikka tuut nyt myöhemminkin linjoille tai missä vaiheessa vaan, niin voit kertoa siellä kommentissa, että mikä se oma tilanne on, jos haluat. Mutta mä aloittelen sitten tämän varsinaisen pulinani, eli tervetuloa vielä tähän liveen. Mun nimi on siis Hanna Martikainen. Mä oon tämän tiedonhallinta ja arkistointi Facebook-ryhmän ylläpitäjä ja tiedonhallinnan ja arkistoinnin kouluttaja ja asiantuntija. Ja tämän liven aiheena on siis se, että millaista on opiskella tiedonhallintaa ja arkistointia ja millaista tämän alan työelämä on. Ja sitten tähän väliin vinkki, että tämänkin maksuttoman liven aiheen mä nappasin tuolta mun koulutusaihekyselystä, jonka linkin mä laitan tämän liveen ja sitten myöskin sen tallenteen kuvaustekstiin, niin voit käydä sinne myöskin kertomassa sen oman aiheen, mistä haluaisit oppia ja tietää lisää. Ja jos tämän live-aikana tulee jotakin kysymyksiä mieleen tai jotakin muuta, niin voi kirjoittaa sen asiansa sinne kommenttiin ja luen ja vastaan niihin sitten lopuksi tai viimeistään sitten tämän liven jälkeen kirjallisesti, että nyt tosiaan en tiedä miten tämä tekniikka toimii, että näenkö edes välttämättä tässä nyt kaikkia kommentteja, mutta ainakin sitten viimeistään siinä vaiheessa voin vastata kysymyksiin heti, kun vaan huomaan, että siellä joku sellainen on. Ja jos nyt katot sitten tallennetta jostakin muualta kuin tästä tiedonhallinta- ja arkistointi-nimisestä Facebook-ryhmästä, niin kannattaa käydä liittymässä tähän ryhmään, niin pääset sitten näkemään ne kommentit ja niiden vastaukset, että ei jää vajaaksi siltä osin. Että laitan tämän ryhmän linkin sitten siihen tallenteen kuvaustekstiin mukaan, niin pääset suoraan liittymään. Mutta mä kerron ensin vaikka mun opiskeluista. Eli multa meinas mennä oikeastaan tuo tilaisuus ohi päästä tälle alalle. Eli mulla siis löytyy asiakirjahallinnon ja arkistotoimen perustutkinto, jonka mä oon suorittanut Kansallisarkistossa sekä sitten maisterin tutkinto Turun yliopistosta pääaineena arkeologia ja sivuaineena museologia, Suomen historia, kansatiede ja liiketoimintaosaaminen, joka oli Turun kauppakorkeakoulun puolelta. Ja lisäksi on muuten myös sitten vaatetusalan artesaani ja toki myös ihan ylioppilas. Eli mä valmistuin filosofian maisteriksi kuukausi sen jälkeen, kun meidän esikoinen oli syntynyt ja olin jo silloin opiskeluaikana ajatellut, että olisi voinut olla kiva vaihtaa pääaine siitä arkeologiasta Suomen historiaksi ihan sen takia, että olisin voinut tehdä arkistoalan ja asiakirjahallinnan maisteriopinnot. Mutta sitten siinä vaiheessa se mun arkeologian gradu oli jo pitkällä ja sitä oli kiva tehdä, koska sen aiheena oli Åbo Akademiin tontin keskiaikaiset neulakinnastekniikkalöydöt. Eli se aihe liittyi mun aiempaan tutkintoon vaatetusalan artesaanina ja siihen liittyi semmoista niin kuin käytännön neulakinnas, mitä ne nyt olisi, semmoisten niin kuin pienten tekstiilipalasten ennallistamista, että niin kuin tämmöistä neulalla neulomista ja niin kuin käsitöitä, niin se gradu oli
oli tosi mieluisa tehdä ja valmistui ihan kivasti. Niin en sitten nyt lähtenyt pääainetta enää siinä vaiheessa vaihtamaan, kun tavallaan hoksasin tämän arkistoalan. No sitten se esikoinen syntyi, tai oli siinä jo syntynytkin ennen kuin edes valmistuin, niin olinkin sitten kotiäitinä 5 vuotta, että Kuopus syntyi 3 vuotta esikoisen jälkeen. Ja siinä samalla sitten, kun olin kotiäitinä, niin tein osa-aikatöitä oppaana ja postinkäsittelijänä. Ja olin vähän myöskin käsityöyrittäjänä, että mähän olin siis 5 vuotta ennen tuota esikoisen syntymää perustanut toiminimen ja alkanut tehdä neuleita neulekoneella. Ja tuon koneneulonta-taidon olin siis oppinut siellä vaatetusala artesaaniopinnoissa ja tykkäsin siitä niin paljon, että hankin oman neulekoneen ja perustin sitten tämmöisen pienen käsityöyrityksenkin. Mutta ei nyt mennä sivuraiteille. Eli siinä vaiheessa, kun olin ajatellut, että sitten kun Kuopus lähestyy 2 vuoden ikää, niin siinä vaiheessa mä menen sitten Kansallisarkiston järjestämälle asiakirjahallinnan peruskurssille ja haen myöskin suorittamaan asiakirjahallinnon ja arkistotoimen perustutkintoa sinne Kansallisarkistoon. Eli olin siis ollut myöskin työttömänä tuossa kotiäiti-aikana, että ne työt oli niitä osa-aikaisia töitä silloin, kun niitä oli. Niin sieltä työkkäristä ehti sitten tulla tuossa koko aikana yksi työnhakuvelvoite, ja se oli jokin sellainen arkistotyöntekijä, en muista enää tarkemmin. No mä hain sitä paikkaa ja ihan oikeasti toivoinkin, että olisin sen saanut, mutta en toki sitten saanut ilman niin kuin alan varsinaista koulutusta ja eikä ollut työkokemustakaan, vaikka olihan mun opintoihin sisältynyt jonkin verran sitä niin kuin arkistoihin liittyvää asiaa, että se oli lähinnä historiallisten aineistojen näkökulmasta ja sellaisesta näkökulmasta, jossa ehkä oli enemmänkin kyse kokoelmasta, että mä olin työskennellyt esimerkiksi museon arkistossa ja sitten tehnyt mun gradun yhteistyössä Turun museokeskuksen arkiston kanssa, mutta niiden arkistojen luonne oli tosiaan enemmän semmoinen museokokoelma kuin sellainen niin kuin arkiston muodostajan arkisto, jollainen se oli se työpaikka, mihin mun piti hakea ja jolla sen olisin halunnutkin töihin. Mutta jos nyt ette saa kiinni, mitä tarkoitan tällä arkiston ja arkiston erolla, niin kommentoikaa, niin selitän sitten tarkemmin. No mutta palataanpa sitten taas asiaan. Eli silloin kun Kuopus oli vähän yli 1-vuotias, niin oli kevät. Ja sitten juttelin mun ystävän Annen kanssa, terveisiä vaan Annelle, jos tätä jostain katsot, niin Annen kanssa juttelin muistaakseni niin kuin yliopiston jälkeisestä opiskelusta tai jostain tämmöisestä. Ja muistaakseni Anne oli sitten tehnyt jotain opintoja niin kuin avoimessa yliopistossa vielä sitten enemmän. Ja siinä sitten aloin niin kuin tarkistaa ihan, että no kun tuli puheeksi, niin tarkistanpa, että milloinkas sinne seuraavan syksyn asiakirjahallinnan peruskurssille voi Kansallisarkistoon ilmoittautua, että kun siinä vaiheessa se Kuopus sitten olisi ollut jo melkein 2-vuotias. No siellä sivulla sitten lukikin, että alkaa olla ihan viime hetket ilmoittautua siihen kevään kurssille, että jos haluaa jatkaa sitten asiakirjahallinnon ja arkistotoimen perustutkintoon, koska siis se oli niin kuin viimeinen asiakirjahallinnan peruskurssi, mistä pystyi sinne asiakirjahallinnon ja arkistotoimen perustutkintoon vielä hakemaan, että se niin oli se viimeinen vuosikurssi sitä tutkintoa, mahdollisuus päästä siihen. Että jos olisin mennyt vasta silloin syksyllä katsomaan sitä ilmoittautumista ja ilmoittautumaan niin kuin olin suunnitellut, niin en olisi ehtinyt edes yrittää päästä opiskelemaan tuota arkistotutkintoa. Ja sen mä siis tarvitsin, koska mä halusin tehdä niin kuin tämän alan suunnittelutehtäviä, että en pelkästään tuommoisia tavallaan suorittavia tehtäviä, johon tuo asiakirjahallinnan peruskurssi olisi kyllä riittänyt. Ja eli siis tosiaan silloin oli niin, että Kansallisarkisto järjesti tätä asiakirjahallinnan peruskurssia ja sitten sen jatkoksi pystyi hakemaan siihen tutkintoon, joka sitten pätevöitti alan suunnittelutehtäviin. No sitten kun huomasin, että alkaa olla jo vähän kiire, niin ilmoittaudun tietysti sitten pian sille kurssille, vaikka se Kuopus olikin vielä
niin kuin pienempi kuin olisin hänen toivonut olevan tässä vaiheessa. Pikkusen sain lykkäystä, koska siinä justiinsa korona pukkasi päälle ja sitten tämä asiakirjahallinnan peruskurssi toteutettiinkin vasta syksyllä, jolloin se Kuopus olikin jo lähes 2-vuotias. Mutta se ilmoittautuminen oli jo silloin keväällä, että onneksi juttelin Annen kanssa ja menin sinne sattumalta sitten jo aiemmin, niin kuin selvästi aiemmin sinne sivulle niin kuin ihan katsomaan, kuin olisin mennyt, jos olisin ajatellut, että nyt ilmoittaudun, kun alkaa olla syksy. No se kurssin opiskeluhan oli tosi mukavaa, että jos nyt oikein muistan, niin se oli niin kuin sen koronan vuoksi erilaista kuin aiemmin siinä mielessä, siis jos nyt oikein muistan, niin syy oli korona siihen, että siinä oli vain 2 lähipäivää, muistaakseni niin kuin aloituspäivä ja lopetuspäivä tai jotenkin näin. Ne järjestettiin ihan tuossa Oulussa, mutta että se oli niin kuin suurimmilta osin etäopiskelua ja itsenäistä opiskelua, että tietyt määräajat oli jollain palautuksilla ja oli niin kuin tietyt tehtävät ja näin. Mutta siinä sitten huomasin, että mä opin kyllä tehokkaimmin, jos mä saan itse määrittää, että miten mä opiskelen ja tehdä sen niin kuin rauhassa kotona, tai miksei nyt vaikka mökillä tai jossain, mutta siis joka tapauksessa se, kun siinä ei ollut sitä kulkemista minnekään, voi käyttää vaikka sen ajosta kulkemiseen kuluvan ajoajankin, voi käyttää vaikka opiskeluun ja sitten saa istua omassa itselle sopivassa työtuolissa ja suhteellisen ergonomista työpistettä voi käyttää, että sitten monestihan ne on semmoisia aika kovia penkkejä ja pöydät on mitä on sitten, mikä nyt sattuu olemaan, jos jossain niin kuin tavallaan luokassa on oppitunteja tai jossain tämmöisessä niin kuin luentosalissa tai muualla. Ja sitten välillä pystyy vaikka ihan sängyllä makoillen tai sohvalla istuen lukemaan, niin sillä niin kuin tykkäsin siis siitä opiskelusta. Ja siis se oli myös kiinnostavaa se kaikki, mitä siellä opetettiin. Sen muista, että vaikein osuus oli jokin semmoinen arkiston muodostussuunnitelmaan tai tiedonohjaussuunnitelmaan liittyvä tehtävä. Nyt se jo vähän hymyilyttää, koska niiden tekeminen nyt ei enää ole niinku erityisen vaikeaa, paitsi ehkä kyllä välillä, mutta se niinku perustekeminen nyt ei ole enää vaikeaa ja sehän on siis sillain niinku mieluisa homma, että silloin se ei tuntunut niin hauskalta, että se oli niinku se tympein osuus, mutta nykyään se on ehkä, en mä nyt tiedä onko se suosikkitehtäviä, mutta semmoinen kuitenkin mukava tehtävä selvitellä, että mitä sinne laitetaan sinne arkiston muodostussuunnitelmaan tai tiedonohjaussuunnitelmaan. Että kyllä niin kuin tekemällä oppii senkin parhaiten ja sitten siinä harjoitellessahan siinä ei ollut mitään niin kuin oikeaa organisaatiota täysin taustalla, että nyt kun se on sitä, että se tehdään ihan oikealle organisaatiolle tuolla työelämässä, niin se on sillä niin kuin helpompaa siinäkin mielessä, kun ei tarvitse tehdä vaan teoreettisesti. No tuo asiakirjahallinnan peruskurssi maksoi mulle silloin yli 500 €, koska mä suoritin sen itselleni, että mulla ei ollut sitä työnantajaa, joka olisi sen kurssin maksanut. Mutta se oli ehkä yksi parhaista asioista, joihin mä nyt oon 500 € sijoittanut, että siitä sain kyllä tärkein osan tätä ammattitaitoa. No sitten se asiakirjahallinnon ja arkistotoimen perustutkinto oli maksuton, mutta sitten siihen piti hakea tuon niin kurssin suorittamisen jälkeen. Ja siinä vähän jännitystä lisäsi se, että en ollut ollenkaan varma, että hyväksytäänkö mua sinne tutkintoon opiskelijaksi, koska jos nyt muistan tämän termin oikein, niin kyseessä oli semmoinen työelämän täydennyskoulutus. Ja eikä mulla siis ollut vielä kokemusta esimerkiksi arkiston sihteerinkään töistä. Ja aluksi kävi vielä niinkin, että se mun hakemus ei ehkä ollut mennyt perille tai vastaus ei ollut tullut perille tai jotakin, mutta sitten kun tiedustelin vastausta, niin sain onneksi tiedon, että mut on hyväksytty suorittamaan se tutkinto. Ja se olikin sitten kokonaan etänä se arkistotutkinto, että jopa ne tentit tehtiin omalla koneella kotona. Ja niinpä se opiskelu oli niin kuin tosi helppoa ja tosi vähän kuormittavaa mulle.
Että mulla oli tapana lukea sitä kirjallisuutta tai muita niitä kirjallisia materiaaleja just ennen nukkumaan menoa ja sitten monesti nukahdinkin, kun niitä luin ja myöhemmin mä opin, että tuo onkin otollisin aika oppia uusia asioita ja en tiedä, nyt oliko tälläkin sitten vaikutusta, että niin kuin tiedostamatta niin luin niitä semmoiseen otolliseen aikaan, opinko nopeasti tai mitään, mutta sain sen kuitenkin sen tutkinnon sitten suoritettua noin vuodessa ja hyvillä arvosanoillakin, että vaikka mulla oli 2 pientä lasta ja pian sen tutkinnon aloittamisen jälkeen sain myös koko päivätyön. No kohta mä siirryn vielä kertomaan tuosta työelämästä. Ja katsotaan, ei ainakaan näy mitään kommentteja, toivottavasti nyt sitten tosiaan niin jos on kommentteja, niin näen ne ainakin joskin vaiheessa, mutta ei ainakaan nyt vielä näy, niin kohta tosiaan siirryn kertomaan tuosta työelämästä. Mutta tähän väliin pieni pohdinta tuosta, että siis tässä niin että kun mä opiskelin tälle alalle johtavan kurssin ja sitten sen tutkinnon etänä, toki no siellä oli kurssilla ne pari lähipäivää, mutta sillä on niin kuin etänä. Niin jäi ehkä jotakin niin kuin kytemään tätä mun nykyistä tilannetta ajatellen, että kaikkihan ei innostu etäopiskelusta ja etäkoulutuksista, mutta niille, jotka on tämmöisiä kuin minä, että tykkäävät niin kuin esimerkiksi kuunnella niitä opiskelumateriaaleja lenkillä tai siivotessa tai lukea materiaaleja tuollain iltasatuna ja niin kuin itse valita se opiskeluajan ja paikan, että on sillain jonkun verran semmoista itseohjautuvuutta. Ja sitten ehkä vielä se, että ei tykkää sitten käyttää aikaa siihen koulutuspaikalle ajamiseen tai olla niin kuin sidottuja aikaan tai paikkaan, niin tällä hetkellähän mä nyt sitten tarjoan heille näitä tiedonhallinnan ja arkistoinnin etäkoulutuksia. Niin otetaan tähän väliin tämmöinen mini-mainoskatko, mutta kerron sitten kyllä vielä lopuksi tuosta työelämästä tuolla asianhallinnan asiantuntijana. Mutta siis mä oon perustanut vuonna 2023 yrityksen nimeltä Tiedos, jonka kautta mä toimin tiedonhallinnan ja arkistoinnin kouluttajana. Ja tosiaan pääasiassa nuo koulutukset järjestetään etänä, että voin toki tulla kyllä paikan päällekin, varsinkin täällä Oulun seudulla onnistuu. Ja sitten kauemmaksi pitää ne matkakustannukset korvata täältä Oulun seudulta. Mutta että nämähän aiheethan ei tässä niinku ole mitään estettä kouluttaa etänä. Ja sitten yhteistyökumppaneiden kautta mä pidän live-koulutuksia, joissa toki on sillä lailla semmoinen aikaan liittyvä rajoite, että pitää olla tietynä aikana paikalla etänä. Toki monista on myös tallenne saatavissa, ihan kaikista ei ole, mutta monista on. No mun omat koulutukset, joista nyt ensimmäinen on tulossa, niin ne on ainakin pääasiassa tallenteita, tai näin on ainakin suunnitellut, että niiden katselu on sitten reilusti aikaa, että katseluoikeus säilyy pitkään ja kirjalliset materiaalit saa ladata täysin itselleen ja sitten myöskin jos niin kuin on sillä yrityksen tai muun organisaation edustajana siellä koulutuksessa, niin saa antaa myös muiden käyttöön ne kirjalliset materiaalit. Ja noihin mun koulutusten hintoihin kuuluu myös sitten mahdollisuus saada vastaukset sen koulutuksen aikana heränneisiin kysymyksiin ja sitten sellainen työkirjatyyppinen apuväline, jonka avulla sitten ne koulutuksen opit saa sovellettua sinne juuri omaan tai oman organisaation tai yrityksen arkeen. Että näissäkään tämmöisissä tallennekoulutuksissa ei ole kyse pelkästään semmoisesta passiivisesta videosta ja passiivisista koulutusdioista, vaikka ne onkin sillain ajastakin riippumattomia koulutuksia. Ja sitten näiden koulutuksen lisäksi pystyn kouluttamaan esimerkiksi oppilaitosten opiskelijoita, eli esimerkiksi tuommoiseen liiketoiminnan perustutkintoon, eli niin kuin merkonomien opiskeluun kuuluu semmoinen asiakirjahallinnan osuus, niin siitä pystyn pitämään esimerkiksi semmoisen 2 päivän koulutuksen. Toki pystyn niin kuin sitten myöskin tällä niin kuin oppilaitosten opiskelijoiden lisäksi kouluttamaan vaikka jonkun tietyn yrityksen tai muun organisaation työntekijöitä vähän vastaavasti. Mutta näistä kaikista koulutuksista löytyy lisää tietoa tuolta mun nettisivuilta osoitteesta www.tiedos.fi/koulutukset ja tämänkin linkin mä laitan tähän liveen ja myöskin sitten tallenteen kuvaustekstiin, niin voit käydä tutustumassa.
Ja aina voi laittaa sähköpostia, liittypä se koulutuksiin tai mihin vaan se asia, niin mulle voi laittaa aina sähköpostia osoitteeseen hanna@tiedos.fi. Ja sitten muuten, jos haluat kaiken tiedon minulta ja ensimmäisten joukossa, niin kannattaa sitten liittyä mun sähköpostilistalle ja tämänkin linkin mä laitan tämän liveen ja tallenteen kuvaustekstiin. Mutta nyt on mainoskatko ohi ja on aika kertoa tästä työelämästä, mitä tällä hetkellä elän, tai vähän toki mennään ensin taaksepäin. Eli sitten pian sen jälkeen, kun mä olin aloittanut sen arkistotutkinnon opiskelun, niin sain 2 kuukauden sijaisuuden arkiston sihteerinä silloisen Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin arkistossa. Niinpä mä sitten irtisanouduin mun silloisesta vakituisesta, mutta kylläkin vaan 8 tuntia viikossa työsuhteesta postin käsittelijänä ja toivoin sitten, että jatkoa arkiston sihteerinä seuraisi. No näin kävi ja olisiko siinä sitten mennyt semmoinen 7 kuukautta, jonka jälkeen aloitin sitten myös arkistosuunnittelijan sijaisena. Ja pian tuon jälkeen mä sain sen arkistotutkinnon valmiiksi ja sitten mulla olikin edellytykset työskennellä noissa suunnittelutehtävissä myös vakituisesti. No sitten muutama kuukausi ton arkistotutkinnon suorittamisen jälkeen mä aloitin hyvinvointialueen valmisteluissa tiedonhallinnan asiantuntijana semmoisella kolmikantasopimuksella, eli siinä oli pohjalla se mun sopimus arkiston sihteerinä ja sitten osan työajasta tein sairaanhoitopiirin sijaan sille valmisteilla olevalle hyvinvointialueelle. No pian tämän jälkeen tuo arkiston sihteerin tehtävä jäi, koska sain sieltä sairaanhoitopiiristä vakituisen arkistosuunnittelijan paikan. Tosin käytännössä tein tuolla arkistosuunnittelijan nimikkeellä työtä kokoaikaisesti vaan 2 päivää, koska koko muun ajan, niin kauan kuin sairaanhoitopiiri oli olemassa siinä loppuajan, niin mulla oli jokin semmoinen hyvinvointialueen valmisteluihin liittyvä tehtävä myös. Eli sitten kun se tiedonhallinnan asiantuntijasopimus loppui, niin oli 2 päivää väliä ja sitten sen jälkeen aloitin asianhallintasuunnittelijan nimikkeellä niissä hyvinvointialueen valmisteluissa. Ja tästä sitten 2 kuukauden päästä päädyin sitten asianhallinnan asiantuntijanimikkeen käyttäjäksi. Ja tuolla samalla nimikkeellä jatkoin sitten hyvinvointialueella vuoden 2023 niin kuin alusta lähtien, kun hyvinvointialueet aloittivat toimintansa. Ja silloin jäi tietysti sitten se sairaanhoitopiirin aikainen arkistosuunnittelijanimike kokonaan pois, että ei ollut enää osa-aikainen arkistosuunnittelija ja osa-aikainen asianhallinnan asiantuntija, vaan se oli sitten se pelkkä asianhallinnan asiantuntija siitä lähtien. Eli tällä hetkellä siis edelleen työskentelen hyvinvointialueella asiakirjahallinnon vastuuyksikössä, ja se kuuluu sitten tiedonhallinta- ja tietosuojavastuualueeseen, ja se kuuluu hallintopalvelujen palvelualueeseen, ja se kuuluu konsernipalvelujen toimialueeseen. Eli niin kuin konsernipalvelujen toimialue siellä ylimpänä, sitten hallintopalvelut siinä sen alla palvelualueena, sen alla tiedonhallinta- ja tietosuojavastuualue ja siellä sitten vastuuyksikkönä asiakirjahallinto. Ja meillä on asiakirjahallinnossa asianhallintapäällikkö, asianhallinnan asiantuntija eli minä ja 4 asianhallintasuunnittelijaa. Ja tosin tuosta heinäkuusta 2023 maaliskuuhun 2024 olin asianhallintapäällikön viransijaisena. Ja sitten vielä semmoinen hoksautus, että meillä tuo asiakirjahallinto on niin kuin eri yksikkö kuin arkisto- ja kirjaamoyksikkö, ja johon sitten taas kuuluu asianhallintapalvelupäällikkö ja asianhallintasihteerit. No nämä mun työpäivät, tai no nyt en toki ole juuri nytten siellä töissä, mutta että työpäivät on niin kuin vaihtelevia, että ne rytmittyy yleensä eri tahojen kanssa pidettävien Teams-palaverien ympärille. Ja myöskin ton oman yksikön kesken me pidetään kyllä myös lähipalavereita silloin, kun kukaan ei tee etätöitä, että yleensä kerran viikossa.
Ja mun työtehtäviin kuuluu esimerkiksi arkiston muodostussuunnitelmien ja tiedonohjaussuunnitelmien työstöä ja asiakirjojen ja tietojen säilytysaikojen määrittelyä, tietojärjestelmien, niin kuin vaikka asianhallintajärjestelmän ja sähköisen arkiston pääkäyttäjänä toimimista ja käytön kouluttamista ja näiden tietojärjestelmähankintojen valmistelua. Sitten kuuluu yhteydenpitoa hyvinvointialueen kuntien arkistoista ja tiedonhallinnasta vastaaviin työntekijöihin, eli tämmöinen niin kuin hyvinvointialueen ja kuntien välinen yhteistyö. Ja sitten semmoista eri tahojen lausuntopyyntöihin vastaamista. Esimerkiksi tulee pyyntöjä antaa kommentteja siitä, että mitä asiakirjatyyppejä nyt pitäisi määrätä pysyvään säilytykseen tai tämän tyyppisiä. No mun työtehtäviin ei ainakaan yleensä sitten kuulu, siis ei kuulu esimerkiksi paperiarkiston järjestämistä, asioiden kirjaamista asianhallintajärjestelmään, tietopalvelua tai muuta tuommoisia tehtäviä, joiden ammattilaisia oikeastaan ainakin meillä on asianhallintasihteerit. Toki olen näitäkin tehnyt ja osaan edelleen tarvittaessa tehdä, ainakin ehkä pienellä perehdytyksellä. Ja jos niin kuin työtilanne antaisi myöten, niin hautautuisin kyllä ihan mielelläni niin kuin vaikka inventoimaan jotakin paperiarkistoa välillä, mutta kädet on kyllä ihan täynnä näitä omia tiedonhallinnan ja arkistoinnin suunnittelu-, kehittämis- ja asiantuntijatehtäviä. Ja tässä työssä pitää niin kuin olla valmis koko ajan oppimaan uutta, kyseenalaistamaan sitä, mitä esimerkiksi joku lainsäädäntö tai ohjeistus on aiemmin sanonut, ja niin kuin olla hereillä siitä, että tulee vaikka säilytysajoista uusia määräyksiä ja ohjeita, tai jostain metatiedoista tai muista. Ja pitää tehdä yhteistyötä monien eri tahojen kanssa, ja jotakin pitää ymmärtää esimerkiksi tietojärjestelmistä, tietosuojasta, tietoturvasta, mutta toisaalta ei tarvitse olla näiden alojen varsinainen osaaja, että näitäkin varten tehdään sitä yhteistyötä. Esimerkiksi nyt just tietosuojan, tietoturvan, tietohallinnon kanssa. Ja pitää olla semmoinen niin kuin tarkka niin kuin sillä lailla just, että vaikka joku säilytysajan määrittäminen, niin ei pidä ottaa tavallaan itsestäänselvyytenä, vaan pitää niin kuin selvittää, että nyt varmasti ollaan määrittämässä just sen prosessin, just sen asiakirjatyypin säilytysaikaa ja pitää niin kuin keskittyä just tekemään joku vaikka tämmöinen tehtävä tavallaan alusta loppuun, että ei voi niin kuin, vaikka se on semmoista just, että puhelin soi, sähköposti laulaa, Teams laulaa, niin silti pitää pystyä välillä keskittymään jonkun asian tekemiseen alusta loppuun ja niin kuin pohtia asioita, että ei tavallaan voi tehdä kovinkaan montaa asiaa liukuhihnalta. Jotain toki on rutiinityyppisiä töitä, niin kuin vaikka just joku arkiston muodostussuunnitelma, pohjan työstäminen siinä vaikka Excelissä, mutta siis se, että aika monet on semmoisia juttuja, että ne pitää niin kuin pohtia aika syvällisestikin välillä. No sitten pitää kyetä työstämään asioita itsenäisesti ja myöskin muiden tiimiläisten kanssa ja sitten noiden yhteistyötahojen kanssa, josta tulikin tuossa mainintoja. Eli tämmöistä asiantuntijasuunnittelu- ja asiantuntijatyötä, mitä nyt nykyään on, niin aiheena sitten tämmöinen tiedonhallinta, asianhallinta, asiakirjahallinta, arkistointi, kaikki tämmöinen. Ja nyt tosiaan ton päivätyön ohella tällainen sivutoimisesti, pienimuotoisesti toimin alan yrittäjänä, eli pidän noita tiedonhallinta- ja arkistointiin liittyviä koulutuksia, ja niiden sisältö siis perustuu mun opiskelutaustaan ja työkokemukseen ja omiin pohdintoihin ja tavallaan niin kuin siihen, että aika paljon tämmöinen ajatusmylly jauhaa näiden aiheiden ympärillä. Ei nyt koko ajan, mutta että nämä on niin kuin jotenkin kiinnostavia asioita niin kuin muutenkin kuin sen takia, että on nyt tämmöinen ammatti tai näin.
Ja tosiaan noista koulutuksista kertovan sivun linkki sitten tulee tämän liven ja myöskin tallenteen kuvaustekstiin. No mutta siis tästä työelämästä ja opiskelustakin voisi olla helpompi kertoa lisää, jos tässä näkyisi jotain kysymyksiä, että ei tosiaan ainakaan vielä näy. Mä katson vaikka vielä että mitä tämä mun puhelin sanoo, ei ainakaan vielä täälläkään näy, mutta että voitte nyt niin kuin tässä vaiheessa varsinkin nyt laittaa niitä kysymyksiä, jos tulee mieleen. Ja jos nyt jostain syystä laitatte niitä, enkä niitä näe kohtakaan vielä, tässä on varmaan joku viive, niin vastaan sitten sinne kirjallisesti. Mutta sillä välin, kun kirjoitatte niitä kysymyksiä, niin kerron nyt lyhyesti vielä sen, että mitä mä nyt tiedän tästä alalle pääsystä ja työllistymismahdollisuuksista ja väylistä. Että tästä en nyt kyllä pysty varsinaisesti niin kuin kouluttamaan tai näin, että mulla on jo sen verran aikaa noista omista opinnoista ja töissäkin on jo sen aikaa ollut, että se työnhakukaan ei sillä niin kuin enää ole ihan tämmöinen, niin kuin, että osaisin siinä suoraan neuvoa. Mutta siis alan koulutusta annetaan näissä yliopistoissa. Itä-Suomi, Jyväskylä, Tampere, Turku plus Åbo Akademi, Oulu ja sitten myöskin Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa. Ja tuota kansallisarkiston arkistotutkintoa ei siis enää ole, että en tiedä sitten onko se enää niin näppärää vaihtaa alaa tälle alalle kouluttautumisen kautta. Ja ilmeisesti tuo aikuiskoulutustukikin on poistunut, että niin kuin tämän enempää en nyt osaa niin kuin sillä varsinaisesti kertoa, miten tälle alalle nyt tästä näkökulmasta pääsee, mutta tuossa kuvaustekstissä on linkki kansallisarkistosivulle, josta löytyy nuo tämän alan opintojen järjestäjät. Ja työllistymismahdollisuuksia uskoisin, että on eniten julkisella sektorilla, eli valtiolla, kunnilla, hyvinvointialueilla, koska niillä on enemmän lainsäädäntöön ja muuhun sääntelyyn perustuvia tiedonhallinnan velvoitteita kuin muilla. Mutta myös ainakin isoimmilla yrityksillä ja kolmannen sektorin toimijoilla on välillä kyllä alan työpaikkoja. Ja sitten kannattaa huomioida myös se, että työtehtäviä on siis erityyppisiä, että osa on esimerkiksi asiahallinta- tai tiedonhallintasihteereitä, osa suunnittelijoita ja asiantuntijoita, osa päälliköitä, ja sitten osa tekee tämän alan tehtäviä, vaikkei siihen nimikkeeseen sisältyisi mitään aiheeseen liittyvää termiä, niin kuin vaikka asiahallinta, tiedonhallinta tai arkisto. Että esimerkiksi tuohon merkonominkin koulutukseen, minkä tuolla mainitsin, niin siihenkin kuuluu se asiakirjahallinta. Ja sitten osassa työpaikoista niin kuin sama henkilö saattaa tehdä esimerkiksi kirjaamista ja tietopalvelua, mutta myöskin suunnittelu- ja kehittämistehtäviä, että on niin kuin monimuotoisia. Vaihtelee niin kuin organisaatiokohtaisesti, että minkä tyyppisiä työpaikkoja on tarjolla. No sitten osaan kertoa vaan niin kuin kuntien ja hyvinvointialueiden näkökulmasta tästä niin kuin työllistymisväylistä, että sitä kautta niin kuin kuntarekry on se. Sinne kyllä laitetaan ne avoimet paikat ja sieltä kannattaa katsoa ja laittaa vaikka saakohan sieltä jonkun haunkin päälle. Mutta joka tapauksessa niin kannattaa ihan rohkeasti hakea, että koska niin kuin koskaan ei tiedä, että millainen hakukierros on just sillä kertaa menossa. Että vaikka ei olisi aiemmin päässyt, niin nyt saattaa päästä. Että kannattaa niin kuin aina lukea se työpaikkailmoitus huolellisesti läpi ja sitten peilata se oma opiskelutausta ja tai niin kuin oman opiskelutaustan ja työkokemuksen yhtymäkohdat siihen niin kuin hakutekstiin. Ja siis itsellänikin on ollut kyllä merkitystä muullakin työkokemuksella ja muillakin opinnoilla kuin suoraan niin kuin tähän alaan liittyvillä, tai no en tiedä liittyvilläkään, mutta siis semmoisilla, jotka nyt ei ole sinänsä niin kuin tätä arkistotutkintoa tai niin kuin semmoista arkistotyökokemusta. Mutta valitettavasti noista niin kuin muiden työnantajien väylistä en nyt osaa sen yksityiskohtaisemmin sanoa. Ja tosiaan tämän enempää nyt en tämmöisiä käytännön vaikka työnhakuvinkkejä tai väyliä tai muita osaa valitettavasti
kertoo, että mun opiskelutausta tai opiskelusta ja varsinaisesta niin kuin työnhausta on jo päässyt vierähtämään muutama vuosi, mutta toivottavasti näistä tiedoista oli nyt kuitenkin jotakin hyötyä ja kysykää ihmeessä vielä näihin liittyviä kysymyksiä, jos haluatte, niin jos osasin johonkin vielä vastata. Mutta katsotaanpa sitten, mulle ei tosiaan kyllä ainakaan vieläkään näy kysymyksiä tai kommentteja, niin ei niitä varmaan sitten ole tässä tullut. Mutta en nyt ole itse asiassa tässä enää muuten kyllä katsojien määrääkään, että en nyt tiedä onko siellä kuinka paljon edes katsomassa, mutta liveenä siis. Mutta sitten kun katsot tallenteelta, niin jätä se kommentti sinne kuitenkin, niin käyn sitten heti vastaamassa kun huomaan. Ja tosiaan, jos siis katsot tätä tallenteelta jostakin muualta kuin tästä tiedonhallinta- ja arkistointi Facebook-ryhmästä, niin mene sinne kuvaustekstin linkin kautta sinne ryhmään, niin pääset sitten näkemään ne kysymykset ja kommentit sitten sieltä suoraan, että jos niitä nyt tähän kuitenkin vielä tulee. Ja ihan loppuun vielä muistutus siitä koulutusaihekyselystä, josta tosiaan tämänkin liveen aiheen nappasin ja jonka linkin laitan tähän liven ja tallenteen kuvaustekstiin. Eli sen pohjalta mä siis luon sekä maksullisia että maksuttomia sisältöjä, niin käyttäyttämässä se, jos sullakin on vielä joku sellainen tiedonhallinta- ja arkistointiin liittyvä aihe, josta haluaisit tietää ja oppia lisää, niin ja sieltä sähköpostilistan kautta sitten saat ne kaikki materiaalit, mitä nyt tulee, niin, ja tiedon kaikesta, mitä on tulossa. Mutta nyt olisi aika lopetella, niin mukavaa päivänjatkoa kaikille ja kiitos kun katsoit tämän. Hei hei!